sä Kaili tätä? Katoitko tätä? Joo, harvat ihmiset sotkeilla. Se on ihan tuonne syvälle menee toi. Niin. Tonne. Ja kauniin. Tuli kuva, en tiedä millainen. Tuli kahvinkeittäjäksi. Mekin on aika ihan... Onks täällä aika lämmin päivä tulossa? Se on lämminämpi kuin se eilinen tämä. Onko se juna? Ei, kun se on tuon pieni. Se on liikenteen, joka tuonne välit. Niin se aina menee. Mikä tässä on, kun tuolta se lähtee nurkasta toi aito ja siellä on. Ottaisikohan me merkittää tarkkaan? Ai noin, siinä on hartien. Täällä on parkki. Viitu joka paikka. Hälytysjärjestelmä, että jos tuossa mennään tietyllä Niin, tavalla, se hälyttää se pistää jonnekin. hälytyksen päälle. Onko autopakossa? Siellä on purjeuskilpailu tuolla. Mitä puolissa? Se lentokoneen. Ei, kun se on joku... Elää meitä, hyvä lapsi. Hupi! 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 Tänne se tulee tapahtumaan. Äsken Niin. Nyt meistä tulee, nyt meitä filmataan, ollaan Olevina nyt. Ole! Tuleeko ääni siihen? Totta kai. Tulee poika. Voi kauhealla. Se voi Karjalan muotoilla sanoa jotain. Mie äidille terveisiä sinne. Aivan mennään puhumattomaksi. Joo, mä kerron nyt äiti sulle kuitenkin, että tässä on karjalainen rouva tässä mun vieressä nyt, kun me äiti katsoo joskus tätä. Mikä sen nimi oli? Ansa. Niin, mutta oma sukunimi oli? Kerminen. Kerminen. Ja se syntymäpaikka Karjalassa oli? Sakkola. Sakkolassa. Ja Keljankylä. Keljankylä, joo. Mutta Karjalan tyttö ja Karjalan piirakoita. Joo. No niin, aloitetaan. Sitten laina ja ei minua se, minulla on niin monta kertaa siihen pantu, että siihen, se on justiin sama vaikka niin käy siihen Kyllä siinä on ja onko se käännetty mistään toisesta nimestä? Mikä? Revolta. Sitten tuo Vilmaani Ahkelassa, kysypä Matilta tuossa. Kyllä niitä löytyy joka
Jaarissa, kato kun ne muni tuonne ruohonjuureen. Joka paikasta Jaarista, mitä vai heinäkuun. Onko tämä luonnon näille lapselle? No mä uskon, siitä on 2 kuukautta, kun mä viimeksi jalalle vedensin. Sitten se oli siinä määrässä, se oli monta. Kaima siellä kukkien keskellä. Ja. Niin. Otetaan mestaria vähän kuvalle kanssa, kun
Pikainen. Lähden tuon siihen. Ei se oikein kunnolla. Osaat muistiin, että rouvalle turkki. Tämä on meidän oma... Älä on nyt väärin. Rauhassa. Ei minä en osaa olla kuule niin motella tai yhtään. Kyllä hyvinkin. Paremmille paikoille. Tämä on kasvatettu meidän omalla farmilla. Niin. Joo. Komiahan tavara. Minä osaan puhua tästä minun turkista mitään, mutta... Ei mitään turkista. Kerro sen verran, että se on tehty omista. Niin, no minä nyt sen verran sanon, että tämä on kasvatettu meidän omalla farmilla. Ja tämä on Lunarein niin tummanruskea minkki. Ja tämä on sitten Portlandissa turkkuri tehnyt. Tämä on jo yli toistakymmentä vuotta vanha ja kyllä se on lämmin ja ihana. Ja niin... Nyt siinä on jo kylläksi. Niin kuin I like it. no, se on kyllä nätti. Meillä on niin kovin lämmin tämä ilmanala täällä, että sitä ei voi oikein paljon pitää, mutta ainakin jouluna kirkkoon ja sitten kun jos nyt menee tuonne matkoille, niin meillä isossa maassa on vaikka minkälaista ilmaa. Niin. Joo, että nyt sitten Matti, niin seuraavaksi jouluksi Tuulalle turkki.
Seljästä ovetellaan. Hops. Kato, mikä ne karvat tuppaa. Karvat menee. Mä olisin mennyt autoon takaisin, mutta se on kiinni. Täällä on Miksi sä menet tuohon seisomaan? Tuohon mä sen Ei mä mene sinne. Toinen oli sitten Pietarin kirkon kupoli. Ja näin ollen tämä arkkitehtuuri, mikä tässä on, niin pohjautuu Michelangelon kokonaisluonnokseen. Ensinnäkin tämä kaupungin talo, joka on tänään Rooman kaupungin talo. Eli 2500 vuotta niin kuin asioita on johdettu suurin piirtein samasta paikasta. Sen fasadi juontaa 1500-luvulle näin ollen, vaikka se itse talona on keskiaikainen. Ja sitten tämä oikeanpuolimainen rakennus, se on myöskin 1500-luvulta niin sanottu konservatoripalatsi, joka on museo. Niin kuin näette, siellä on koko Koskan näyttely ja siellä on muun muassa Rooman susi. Tämä kuuluu se etruskiveistos. Rooman susi ja kaikenlaista muuta arkeologista tavaraa. Ja se on aivan museo. Katsotaan, se on siis 1600-luvulta rakennettu museo. Kapitolium museo. Jatke siis tulee äskeisen. Nyt on periaatteessa samalla ripulla tässä tämän vasemmanpuolimaisen sisäpihalla on tämä kuuluisa
tuosta keskeltä museoon Marcus Aurelius. Ainut antiikista säilyy ratsastajan katseessa. Missä kuuja meillä? Etuskit siihen aikaan oli jo erittäin merkittävä mahti kansainvälisessä kaupassa muodossa. Ja etuskit olivat omaksuneet sitten taas puolestaan ilmeisesti idästä holvausta. Romalaisetkaan sekä ei ennen osanneet sotaluvulla Kristusta. Ja näin ollen silloin alettiin luoda ensimmäistä katutasoa, ensimmäistä pohjaa tähän ensimmäiselle keskustelulle, joka sitten uusittiin. Eli voi sanoa, että 2500 vuotta sitten tässä kahden kukkulan välissä alkoi kehittyä ensimmäinen Rooman kansalaisten kohtaamista. Osittain uskonnollisen elämän ja yhteiskunnallisen elämän keskustelun foorumi. Kreikassa käytettiin sanaa agora. Tämä osoitus siitä, miten täällä sentään jotain on saatu aikaisemmin Roomassa 10 vuoden aikana, on tässä. Kuuluisa Tituksen riemukaari, jonka edessä näette sitten tuommoista katettua aluetta. Siellä on kaivauksia. Se on ollut semmoinen tasavalta ja merkittävä löytyminen. Tämä on teille kyllä aikaisemmin ollut Roomassa. 2-3 vuotta sitten alettiin puhua semmoista kuin Romuluksen luulista. Tähän mennessä on historiaa vielä virallisesti katsonut sillä, että Rooman urbanisoitumisen aika olisi vasta ollut 500-luvun ennen Kristusta. Aika, jolta on säilynyt vanhin Rooman muuri, joka ympäröi 7 vuotta. Ja vaikka nyt asutusta olisi ollut semmoista alkeellista tuolla Palatinuksella, niin urbanisoitumisen aika olisi ollut 500 vuotta. Nyt kun on löytynyt se legendaarinen Romuluksen muuri, niin on aihetta olettaa, että Palatinus olisi jo ympäröity 700-luvulla ennen Kristusta muualla. Ja näin ollen siellä on ollut merkittävä puolustustakeskus. Eli ideana se, että legenda on taas käynnissä. Ja sitä viimeistä asiaa vielä on suuntaan kirjoittu Rooman suunnassa. Ja toi alue juuri siinä mielessä se hyvin tärkeä, että tätä uutta historiaa on kaivettu. No sitten kaikki tuo ruskea raunio, mitä siellä on toinen toisensa päällä holvitaan, ja ne on kaikki sieltä Tiberiuksen ja Caligulan aikaisen keisarin palatsin. Sanotaan siis ensimmäiseltä vuosilta jälkeen Kristuksen keisarin palatsin, jonka päälle on kasvanut valtava puisto. 1500-luvulla uudella. Se on siellä maan alla valtaosa. Keisarin palatsi. No sitten tuo pyöreä temppeli, mikä siinä näkyy temppeleistä, jonka puolisko on tässä. Kuuluisa Vesta. Muistatte ne Vestaneitsi, jotka just tässä temppelissä vartioi sitä, että se kodin pyhä ja asui siinä yhteydessä. Ja se asuntola, heidän kotinsa on siellä takana, siitä on tässä taas kuvaa, vaikka se nyt tänne näy. Tämän tyyppinen on Vestaalien aamulla. Siellä oli rauniot pystyssä, siellä oli katsottaista. Näin todella se on vasta oikeastaan mussolin aikana valtaosin sitten kaikki. Tässä nyt vielä, jos kerrataan, siis tuossa näette paremmin vielä tuota Basilikan lattiaa. Tuolla valtava katettusalue. Tämä koko alue, missä me nyt olemme, on valkoisen marmorin peitossa. Oli kullattuja pronssipatsaita. Kun keisari Augustushan sanoi yhdessä vaiheessa kertoo kaikesta hyvästä, mitä hän oli saanut aikaisemmin, niin hän mainitsi, että otin vastaan ylikaupungin ja jätin jälkeen. Alettiin käyttää Carrara marmoria ja päällystä ihan niin kuin tilanteella. Ja vähän toisella tekniikalla. Se kesti. No nyt kun Keesar sitten murhattiin 44 ennen Kristusta, niin Kosto, joka elää, sai aikaiseksi sen, että tuonne vastakkaiselle puolelle, sinne takamuuria vastaan, rakennettiin Kostovalle Mars-Jumalalle pyhitetty temppeli. Ja se on Aukun kuuluisa köyhyystä
nousupuolella, se oli oikein pahamallinen, jossa kerrostalot aina romahteli ja tulipalot vallitsi ja muuta tällaista. Toi onkin nimenomaan tämmöinen tulta hinkivä, vulkaaninen materiaali. Juuri siksi, että tulipalot ei etenisi tänne. Se oli myös Kan toch maar al. Ik ga naar de bakker. De bakker. valettiin Roomassa, joka kertoo ensimmäisiä muutamia palatsi-pelitsi. Niin koko tämä vasemmin, tai siis tämä ulkokehä tältä puolelta, on materiaalina siirrytty rakennettu. Nythän kaikki mikä tässä aivan sitten lähdön näkee, se on muuta restauroida. Nämä meidän jäljellä siitä, että siinä on ollut marmorilevy, niin kuin eilen nähtiin. Koukut on käytetty hyväksi Rossilla. Tämä on 3 vanhemman rinkaaren palo, jotka parhaimmista kootuista paloista Konstantinus teetettiin tai hänen kunniakseen pistettiin ulos. Eli esimerkiksi nämä upeat 4 henkilöhahmoja, aivan selvästi vanhempia, kädet kahleissa, jotka ne on alkuperäisiä toisen vuosisadan alusta. Trajanuksen valloittaman Dacia Romanian tulee Roomaan sotavartioon. Tämä humanisuus, missä on ihan sinne. Se on siis Trajanuksen ajan 200 vuotta ennen Konstantinusta. Tai sitten noin paneelit, missä näkyy aina selvästi keisarissa asema puolimuotoisessa mitä tässä tulossa. Tai sitten siellä on jopa eläimiä. Tässä on tosiaan siis Trajanuksen ajoilta. Pietari itse toivoi, että tapahtui pääalassa. Mutta tämä nainen pestattiin ja hänen arkunsa, tässä tapauksessa todella poikkeusta oli se, että hänellä oli oikein arvokas arkku. Se oli tässä, mutta sitten silloin 800-luvulla, kun viimeisiäkin markkinoita vietiin täältä turvattomilta pyhiin vanhuspaikolta kaupungin sisälle, transteet paavittiin kirkon, Santasin Cecilialle. Ja näin ollen sinne vietiin hänen alkuperäinen ruumiinsa. Ja se arkku avattiin 1500-luvulla. Ja siellä tämä ruumis oli säilynyt. Tämä asetelma. Siis tässä asennossa jostain sitten teki veistos. Ja näin sitten täällä alkuperäisen veistos ja siellä traasteryössä on sitten ruumis. Ja tässähän on ollut freskoja. Tuossa ihan restauroitu hiljattain. Näyttämättä freskotekniikkaa, siinä on sellainen hyvin ollut tuoremuotoista, joka on esteeksi leikitty ja siinä korkeisen pitää. Siinä on tämmöinen tyypillinen pysähtylainen sieltä 6-7 ja keitistä, se on Jeesus. Ihan niin kuin pysähtytaide. Tuolla ylhäällä, niin siellä on muotokuva 329. Aiemmin voitetaan näyttelyiden keskolaisia tilanne. Ja se on aika jännä, että Santasin viikon takia on yhtä iso tuotto kautta. Se on vähän asemassa naisten sellainen kantaa. Mennään tästä sitten varsinaisen käyttöön.
perusasennossa siis aika suorasti tässä ihan marmori aivan tiiviisti kiinni. Tuossa on toinen iso hauta, tuossa on pieni hauta. Siinä on vielä vähän marmoria jäljellä. Eli sitä mukaan kun tarve kasvoi, niin tultiin aina niin kuin käytävää alaspäin. Eli vanhimmat haudat on tuolla ylhäällä, mutta se olisi ollut aika monen ongelma, eikä rummita. Sitten se ei ottaisi sinne ylös, jos olisi tehty esteksi heti alkoon se näin syväksi. Ja siinä ainoa valo on ollut, kuulkaa, öljylampu. Tuossa on. Vaikka yksitellen katsotte kaikki siitä ja tykkäätte tänne päin, niin huomaatte, että siinä on 7 henkilöä kuvattu pöydän ääressä. Tyypillinen ehtoollisen symboli. Eli näin ollen on vietetty esimerkiksi vainajan kuolinpäivänä muistoaterioita ehtoollisia. Ja tällä tavalla pienissä puitteissa kokoonnutaan tänne. Et voi sanoa, että tämä edeltää tämä maailma kaikkia Rooman kirkkoja. Ja ensimmäiset kokoontumistilat vaina-aikana on täällä. Ja kodit, istettyjen kodit on sitten toinen, missä kokoontuu. Tässä on toinen tämmöinen. Alla kanssa siellä valaista. Siellä vasemmalla siellä on 7. Aina 7. Istetty pienikin. Täydellisyyden symboli. Upeita, jos tuutte vähän tänne päin vielä näette paremmin. Upeita puhuttiin. Brazil, and were named after the French navigator, Count Louis de Bougainville. Flowers are very popular in the making of hakuleis here in Hawaii. The hakulei are the ones that the people wear around their head. Through to the modern hybrids that we enjoy today that are created by man's cross-pollination. The native yellow hibiscus, Hibiscus brackenridgei, is Hawaii's state flower. And over here on the right-hand side, fish moss on that tree is also a member of this family. I know that doesn't look like anything like pineapple, but that's what they tell me. Many of the plants, now there's several hundred types of banyan trees. Very suitable and a little easier nickname for you folks to remember is the strangler fig. It is a member of Toast in the Morning. Now, some more trees to take a look at. These with the light-colored bark and the large, pale maple-shaped leaves are kukui nut trees.
originally from New Guinea. Your ancient Hawaiian hula presentation, the next show for you folks will be at 1 o'clock and it'll be over in this end of the meadow here. Just grab you a seat out here in the grass. And over here as we and welcoming your feature performers, the Waimea Falls Park Flip Diving Champions. Let me just introduce to you individually. The gentleman on the left-hand side is currently his 6th year as a professional high diver. He's performed at shows all over the world, including diving tours of Belgium and Germany. Ladies and gentlemen, please welcome Anthony Clinton. Back to the late 1700s in the famous Hawaiian chief, King Kahekili. King Kahekili was the ruler of the islands of Molokai, Lanai, Maui, and this island of Oahu. He achieved a reputation for bravery by climbing on and jumping from these cliffs. Actions like you see Tony and Jim simulating the local falls right now, thus proving Kahekili's courage to the warriors. And his people gathered around the famous game called Lu'u-Pahu. Lu'u-Pahu was a contest to see who could make the largest splash. I'm sure many of you played a similar game. Whenever surfing conditions were poor, and they would select one member from amongst their group to complete a jump from our highest cliff level. In the belief that a successful jump from that height would return goods so that we use the surfboard in our show today. And our show today, ladies and gentlemen, is truly one of a kind in the world. The only other place that you can see cliff diving performed on a consistent basis is in Acapulco. And in Acapulco, for the most part, what you'll witness are free-form swan dives performed by local Mexican divers. Out those cliffs, it is the custom for them to perform their dives from a rock called La Quebrada, better known as the Killer Rock. Well, beautiful diving such as that has been a tradition here in Hawaii for several centuries, from the days of the legendary kings Kahekili and Kamehameha the Great. Until now, we open the rest of our show at the 35-foot level with Anthony Clinton at a dive in honor of our Hawaiian predecessors, at the first dive by the Mexican. Watch as he performs his version of the Acapulco-style swan dive across the face of the waterfall. Straight up and down in front of the ball, Anthony Clinton. I've told you about our Hawaiian cliff diving heritage, and we just showed you, for the most part, what you'll see in Acapulco, the traditional swan dive. This is the only place in the world that you can consistently view acrobatic-style cliff diving. For an example of that, we turn to all the 35-foot perch and Jim Mitchell. Jim's prepared to perform a dive more acrobatic than anything you're likely to see off of another cliff. A lot of action in the dive. Watch it closely. Leaving their rock perches at the same time, performing precision acrobatic dives in the air, attempting to strike the water simultaneously, landing at times only inches apart on the water surface. Now the dangers of this dive are numerous and go beyond Jim Mitchell, the tandem dive. Disturbances throughout the course of each dive for the consideration of each diver. It appears that Tony will take the first high dive for the show. Whenever you're ready, take your time. Be careful, good dive. Ladies and gentlemen, Anthony Clinton, your first 60-foot high dive. Watch. Back toward the cliff face, a 3-position reverse somersault, layout, height, and top. Your first feature high diver, Anthony Clinton. There's that time. We ask for the same consideration for the final dive of the show. No sudden loud disturbances. Jim, whenever you're ready, take your time. Be careful. Good dive. Ladies and gentlemen, Jim Mitchell. Again, the 60-foot high dive. Watch this.
So you got hand. Don't stick them up. Yes. Come here. You don't have time. Give us out a good time. Bad. I get in my way. Arlene, he said hurry, he's running late. She's here. War temple discovered on this island. In a moment, I want to show you an archaeological area. You'll see it on the left side, slightly up the hill. It's a big stacked rock platform, and it is known as Halahibi, or House of Bones. The primary theory for this area is that it was the foundation for a burial temple. You see it right here on the left side, archaeological area. That would temporarily house a few people's bones and extend their memory. There are side, it was a burial temple, and many activities went on there in the ancient times. For one thing, the Hawaiians felt that they kept in touch with their traditional and contemporary, are all back in there. And the various plant parts provide addition by a high-ranking person and his family. It is not a village, although you'll see several houses down there, or hale. This was a residential site. The Hawaiians had houses for different aspects of their lifestyle. One example of that is that it was kapu, or forbidden for men and women to eat together in the ancient times. So you'll find an eating house behind us, and one of our aunties is stationed there today to talk story with you. You'll find out much about the Hawaiian lifestyle pre-contact. In a moment, folks, I'm going to stop and make a radio call. And then shortly we'll be on our way to the park exit area. It's about 3 minutes down here. You see about half the size of the turtle dove. This particular one is called the zebra dove or barred dove because of the stripes around its breast. It is introduced from tropical Asia. Shot Vicky, two ladies. Pardon me? Kyllä me tosta tohon nyt vai? Oletko sielläkin leimannut? Nyt siellä. Ei.
Are you ready? And a heel paloa for the last time. Here's, ladies and gentlemen, in the front of Whalers Cove, Kaiwi. He truly is the most powerful one. For the Hawaiians, the sea is life itself. It is the source of all, the mother of life and of good things. It is also the highway to the ancient homeland of Tahiti, where still today the people sing, "Here are the canoes. Come aboard, return, and dwell with us in green-clad Hawaii, a land discovered in the ocean." The Hawaiians did not hide, plunder, nor destroy the sea. They guarded and protected it much like a farmer does his land. If fishing was not good there, the chief decreed that the reef be hapu. Fishing there was forbidden. In this way, the reef had time to grow and to replenish itself. They knew and were known by the animals of the sea. And the dolphins truly are fine emissaries for the lovers. They now gather around that canoe in an endeavor to convince the others of the truth of the sweethearts' love for each other. Hearing the rhythmic beatings of the Tahitian drums, Atete Pahunene, our own Pahunehi dancers of Whalers Cove. Ekahi, Elua, Ekolu, 3 Night of the Dolphin gathering around in a celebration dance, Hele, Hele Keia. We call upon Kaimakani, the windy sea, Kaiwi, the most powerful one, and Kaleo, the voice from the sea, to join in a celebration dance. How about that, ladies and gentlemen, slapping their tails in time to the beating drums. The Night of the Dolphin extend a warm aloha to all of you. Our lovely hula fins of Whalers Cove in true Hawaiian style. Ali'i until we meet again. The princess and the fishermen continue on their journey to the island of Mokumana, but the Night of the Dolphins say, "Wait, Lokahi, we would like to show you that safe journey home." As Kaiwi, the most powerful one, takes off, sending the young lovers on their way and offering his happy support. This is called porpoising, or breathing on the run. It enables Kaiwi to get to his maximum speed without losing any valuable time. A common behavior out in the wild, Kaiwi can get to a maximum speed of 25 to 35 miles an hour in just 2 seconds. He is coming around the last corner of the island of Mokumana. He comes up with a burst of speed for his final bow. And Nikki and Cleo clearing the passageway, they escort the 2 young lovers back to their island home. Herman Melville, author of the novel Moby Dick, says the parade. And Ahanaho, once again we call upon Kaiwi, the most powerful one, to come up in one final effort to persuade the high priest of the truth, the sweethearts' love for each other. And now Kaimakani, the windy sea, joining in. But alas, the dolphins are unable to persuade the high priest, who are still unshaken in that ancient Hawaiian belief that one of royalty never should marry that of a common. So now, at the island of Mokumana, looking sadly into each other's eyes, the princess takes the white blossom from her hair. She tears it in half and places the half-flower in Lokahi's head. She says, "I shall go to the mountain to live my life." Leo to bid his princess a fond farewell and an aloha to all of you. And we're hoping for a safe landing. Can he do it? And he does it so well. And perhaps so bring you back to enjoy another beautiful Hawaiian day again here at Sea Life Park. Here they are, ladies and gentlemen, boys and girls, the stars of our show, Rikioi, Cleo, Kaiwi, and Kaimakani, coming up to thank you all for being a great audience. Before all of you leave, please extend your warmest aloha to our beautiful Princess Naupaka at the island of Mokumana. On board our ship.
Amber? Oh, these are awesome. Oh, they look good. Yeah. This is a soft body. Tony! Ooh, there you can see the underside of that. Like Phil Palmer's. Yeah, I guess they do. What is it? Something red. Looks like, yeah. Yeah, it's lettuce. See, watch out when you are walking. Guess they eat lettuce. That one had two. Yeah, it's got to be two straight underneath it. Let's go. Lettuce is over here. They're eating lettuce. Let's eat lettuce. Oh, yeah. Yeah, we saw him before. We walked up. Yeah. I was trying to find...
to be visiting the islands, that means her behind. Actually, all she really wanted was a big reassuring big zipper shake and a nice kiss from Paul. There's no bite marks there. Yeah, Makakua. And of course she says, I'm not modest. You did a great job. Well, we saw Kamuela do the ring toss earlier. Now, Makakua is saying, I'm going to show you what the finished behavior looks like. And she's making a lot of, she's saying it's too easy. Oh, she wants audience participation. She said it's too easy for Paul to toss these rings to her. So I'm going to come down there and look for people who want to toss a ring to Makakua. So I need 4 volunteers who wants to help me out over here. Okay, I'll take you right here. And how about the young lady right there? Okay. Let's see. How about you, Nolly? That was big. Good toss. Take your meetings. All right. Okay, let's try with the red ring. Nice and high up over the water. Oh, she says that's okay. I got it. I'll run it down. Don't worry about it. Oh, getting fancy. There she goes. Okay. No pressure now. Yellow ring. Let's try again. Nice and high. Oh, she said I like to go swimming. All right. Got that ring. Okay, hang on. Ready? Okay, Makakua, let's go. Up. Oh, I know. Let's try it one more time. Okay, get ready. Here we go. Focus into that room. Here she comes, Makakua. And she goes. Up and over. Yeah. Katoitko Kalli tätä? Katoitko tätä? Joo, harvat ihmiset sotkeilee. Se on ihan tuonne syvälle menee toi. Niin. Tonne. Ja kauniin. Tuliko vaan, en tiedä millainen. Tuli kahvinkeittäjäksi. Mekin on vähän aika ihan... Onko täällä aika lämmin päivä tulossa? Se on lämminämpi kuin se eilinen tämä. Onko se juna? Ei, kun se on se on liikenteen, joka tuonne välit. Niin se aina menee. Mikä tässä on, kun tuolta se lähtee nurkasta toi aito ja siellä on. Ottaisiko aina merkittää tarkkaan? Ai noin, siinä on tuommoinen hartion. Täällä on parkki. Viitu joka paikka. Hälytysjärjestelmä, että jos tuosta mennään tietyllä niin, tavalla, se hälyttää se pistää hälytyksen päälle. Onko autopakosta? Joo, purjehduskilpailu. Mikä on se lentokone? Ei, kun se on joku